Morjesta. Mä tuossa lupailin vähän, että mä teen tommosen videon That siitä, is not. Kuinka tässä niin miksikä noita nyt sanotaan, mitä voittuja, niin portaali. En näin muista. Abyssi se on. En minä muista, mikä se on kuitenkin. Tässä nyt samat. Kulmaan siis, kolme alhaalla, yksi niiden päällä. Väittäisin, että tulee samat. Noin. Siis mä en niinku tätä ymmärrä, että mitä satunnaista tässä on olevinaan. Kun tuossa vasemmassa reunassa, kun on noin kirkastuvat pilkut, niin niitä tässä pitäisi yrittää niinku täyttää. Täyttää ja tota... Ei näitä samoja nyt viittisi montaa hankkia niin kuin samoihin paikkoihin, koska ne yhdistelmäthän on ihan muualla kuin tuolla, mistä se nyt veti kolmannen kerran putkeen näköjään kertavia siihen. Niin, jos se oli toi toinen kuvio, oli tommonen. Semmosta. Ei tullut toi yksi vilkkuva pilkku tuolla. Ei tullut, ei. Jostain. Ihmeellisestä syystä, mutta tämä on nyt todistettu, että siinä on helvetin vähän satunnaisuutta. Se on moro.